Ja meidän illan teemamme on tänään parisuhteet. Me vietämme Kummelissa parisuhdeiltaa, eiköhän lähdetä saman tien parisuhteiden pyörteisiin. Hyvät naiset ja herrat, Rapakymppi! Lähdetään Rapakympin pyörteisiin ja katsotaan, kenet neiti Ruotsalainen Oo tänään valitsee mukaansa. Hei hei! Hei. Mistä päin tulet? Ikaalisista. Voi kun kiva, kun pääsit tulemaan. Ja tänään meillä on tarjolla täällä Raino. Hei, mistä päin tulet? Asemalta. Hyvä. Ja Reimo. Mä tulin autosta. Hyvä. Ja sitten Raimo. Että sinä mene saatana runko. Oikein hienoa. Eiköhän lähdetä pelaamaan. Neiti, ensimmäinen kysymys, ole hyvä. Olen horoskooppimerkiltäni Rapu. Mikä sinä olet? Raino. Mä vai? Kyllä. Mäkin on Rapu. Reimo. Rapu mä oon. Ja Raimo. Hupiukko. Ja täällä Rapakymppi jatkuu. Otetaan 7. kysymys, ole hyvä. Jos sinun olisi pakko valita, niin ketä filmitähteä muistutat? Raino. Richard Gere. Reimo. Jane Fonda. Ja Raimo. Jeesusta. Vauhdikasta väkeä siellä. No hiukan harrastuksista nyt kyselisin ja käyn itse usein kuntosalilla ja siksipä haluaisinkin tietää, että paljonko sinä nostat penkiltä? No niin, Raino. No. 100 kiloa. Reimo. 200 kiloa. Oho. Ja Raimo. Muutama risu. Täällä Rapakymppi jatkuu ja nyt kysymys numero 32, ole hyvä. Jos inhottava mies kaataa päälläni olutta ravintolassa, mitä tekisit? Raino, mitä tekisit, jos inhottava mies neidin päälle kaataisi olutta? Tapan se. Reimo. Mäkin tapan sen. Raimo. Tekeks mieli ampua? Niin. Täällä onkin miehekkäitä miehiä, kuule neiti. Ole hyvä. Seuraava kysymys. No, tämä on nyt sitten se henkilökohtainen kysymys. Mikä on seksissä lempiasentosi? No niin. Ja nyt kuulkaa herrat, vaihdetaan vastausjärjestystä. Ensin vastaa Raimo. Perkele, mitä? Tyrvän syylä. Sä oot ihan hupiukko loppujen lopuksi. Tarkoitat varmaan lähetyssaarnaa. Voi vittu. Kyllä. Ja sitten vastaa Reimo. Sama. Ja Raino. Sama. Niin se kuule neiti, Ruotsalainen Oo. Tähän se huipentuu. Viimeinen kysymys. No niin, millaisen mielikuvan olet saanut minusta ääneni perusteella? Vai sellaista? Raino. Iso tissi. Ja Reimo. Sama. Ja Raimo. Perkele, sä oot tyrpä. No niin kuule, näin se menee nopeasti, on valinnan aika. En mä kyllä haluaisi valita näistä ketään. Kyllä, Ne on kaikki kuule. niin samanlaisia. Kuule, kyllä suomalaiset miehet on semmosia, ja kun tähän leikkiin on lähdetty, niin kyllä nyt joku pitäisi ottaa tuota. No, jos mä otan sen, joka oli se Richard Geren näköinen. Se on Raino! Hei! Ottaa serrat ylös! Ja vaihtakaa paikkaa siellä! Ja nyt sitten neiti, sanoppas, kuka se sinun valintasi on. No se on aivan varmasti reunimmainen herra. Eipäs ollutkaan, ja siellä meni Sikli! Oi! 2 vielä, ole hyvä. Hän. Raimo ei ollut ja meni laminaattiparketti. Eihän se voi hänkään olla. Kyllä siinä on Raino keskellä. Oi, noin löytyy. Lattialämmitys! Jeesus. Saa halata!